Mustavalko TV sai mahdollisuuden tulla tutustumaan FC Hakan pukukoppiin ja päästä jututtaa Kyöstilän Jamia. Kiitoksia Jami mahdollisuudesta. Jes, mukava, tulitte. Ensinnäkin täytyy todeta, että tämä on aika harvinaislaatusta, että joukkueen pukukoppiin pääsee. Joo, kyllä se taitaa olla niin. Kuinka tiukkoja tässä asiassa yleensä ollaan? Rikotaanko tässä nyt jotain joukkueen sääntöä tai jotain koodia tai toimintamallia, kun tällain tultiin? No, kyllä se pukukoppi aika pyhänä paikkana aina pidetään, että siinä on ne joukkueen ja seuran tietyt henkilöt, ketkä siellä pyörii, mutta totta kai joskus tapahtuu poikkeuksia, kuten tänään. Joo. Oletan, että teillä varmaan sakkokassa on olemassa. On totta kai, on totta kai. Kukas kassaa vartioi? No, Purmeen Tino on tällä kaudella vastuussa asiasta. Joo. Minkälainen kaveri Purme on niin kuin tässä hommassa, että jos meidät etukäteen tarjoaa rahaa, niin tuleeko nöyristelystä tuplana vai kannattaako ottaa vastaan se, mitä tulee? No, vielä toistaiseksi ollaan päästy aika iisillä, mutta mä luulen, että se pääsee pikkuhiljaa tuohon vauhtiin, niin alkaa varmaan sakkokassa kilisee aika kovan tahtiin, mä luulen. Saisi nähdä, mitä tulee. Ja sehän on hyvän tahtoinen ja joukkuehenkeä kohottava systeemi, eikö vaan? Joo, ehdottomasti kyllä. Sitten meillä on aina silloin tällöin pieni heimoneuvosto tuosta, mitä sakkoja on tullut ja ne käydään läpi, niin se on kyllä niin kuin yksi kohokohti ja kaikki on äänessä ja sitten pääsee yleistä säpinää tähän vähän, päästään pohtiskelemaan, että mistä niitä sakkoja on tullut ja miten niitä kohdellaan. Millä perusteella paikka valitaan puukopissa? Vai saako se valita itse? No, yleensä ne, ketkä on ollut pidempään, niin saattaa pystyä sitten jo vähän niin kuin valkkaamaan johonkin, mutta yleensä kun tulee uusi pelaaja, niin hänelle annetaan paikka niitä, mitä on vapaana, mutta mäkin aikaisemmin istuin eri paikassa, mutta sitten kun tarpeeksi monta vuotta, niin sitten saa vähän sanansijaa siinä, että missä istuu. Joo. Ketäs sulla on muuten vieressä? Chidi istuu tässä. Chidi on istunut jo pitkään siinä mun vieressä ja sitten Jesse tuli nyt täksi kaudeksi, on toiselle puolelle. Varusteista. Mitä varusteita ammattifutarilta löytyy tuolta pelikassista? Joo, totta kai, että aika basic settihän se on, mutta käydään ihmeessä läpi. Joo. Saat ihan vapaasti valita, millä aloitellaan. No me voitais kengät täältä ekana, että yleensä kengät on aina ehdottomasti ekana mukana. Mulla on yleensä kahdet mukana, että ykköskengät ja sitten vielä varakengät, että jos kengille käy jotain, niin totta kai varakengät tarvii sitten löytyä, niin kahdet pidän yleensä mukana. Onko teillä on tänään ollut harjoitukset tuossa noin? Ne on. Ja onko nämä nyt sitten samat työvälineet, joilla mennään otteluissa vai onko sulla pelissä ja reenissä eri kengät? No, mulla on yleensä kyllä samat kengät, että mä tykkään pelata pitkään kengillä, että ne niinku muokkautuu jalkaan, niin pelaan oikeastaan ne loppuun asti ja sitten vasta siirryn uusiin ja sitten näillä mennään pitkään. Joo. Millä perusteella tällainen pelikenkä valitaan? Oikeastaan mä oon ainakin löytänyt itselleni sopivan mallin, niin mä pyrin nostaa sitä mahdollisimman pitkään, koska niin kun mä oon huomannut, että se sopii mun jalkaan ja mä tykkään siitä, niin mä en haluaisi muuttaa sitä mallia ollenkaan, että mä voisin periaatteessa ostaa aina samanlaiset kengät. Mutta se malli aina vähän muuttuu, mutta sitten mennään vähän sen mukaan sitten, mutta pyritään pitää samanlaiset kengät aina mukana. Kotikenttä, tehtaankenttähän on keinonurmi, eikö vaan? Ne on. Tämmönen keinoalusta, mutta joka paikassa ei oo sitä. Vaikuttaako alusta? Pelaatko samalla kengällä joka alustalla vai vaihdaksä? No kyllä nurmikentällä sitten totta kai vähän rautaa mietitään vaihtoehdoksi, mutta mä oon välillä jopa pelannut silti jätkeet jalassa nurmella, mutta sit varsinkin jos on vähän pehmeämpi ja liukkaampi kenttä, niin sit tarvii jo vähän rautoja alle, että pysy pystyssä. Näytätkö vähän lähemmältä minkälaiset? Onko tää kuinka monta vuotta sulla on ollut tää malli käytössä? No, oikeastaan tällä mallilla mä oon varmaan pelannut pari vuotta ja siitä edellisempi malli, niin se meni taas pari vuotta, että mä en turhan usein sitä mallia vaihda. Joo. Uutta mallia tietenkin tulee markkinoille ja värit vaihtelee ja niin poispäin. No, mutta onko koskaan tullut semmoista tilannetta eteen, että ei millään meinaa löytyä sitten uutta tossua, kun vanha on ollut hyvä ja käytetty loppuun? No, mulla ei onneksi ollut, mutta kyllä täällä kopissa huomaa, että se on pelaaja, kellä vaihtuu kengät kyllä ihan alvariinsa, että on,
on useita kappaleita, kenkiä vaihtelee vähän jopa reenien välillä, että välillä ihmetyttää, että kuinka ne niin usein niitä vaihtelee, mutta joo, onneksi mulle on löytynyt kyllä aina sopiva malli. Joo, okei. Okay. No, mitäs muuta löytyy kassista? No tästä voitaisiin vähän niin kuin periaatteessa, me otetaan aina mukaan vähän omia lämpökamoja, lämmittelyjä sitten penkille mahdollisesti ja sitten totta kai pelikalsarit, mitkä laitetaan sitten housuja alle, niin pelikalsarit löytyy totta kai. Ja vähän näitä omia reeni kautta lämpökamoja sitten, että joo, mitä tarvii itse mukaan. Näin on käsittänyt, että joillain pelaajilla noi pelikalsarit on aika tärkeä juttu, että sitten kun kauden kovimmat pelit alkaa, niin kaivetaan oikeasti niin kuin vanhaa välinettä esille. No onko tässä kopissa sitä väkeetä? No tässä on ainakin ollut, että tällä hetkellä ei taida olla, mutta niin kuin, kyllä niin kuin sitä on monenlaista kalsaria nähnyt, että niin kuin niistä kalsareista ei ole lähinnä kuin stringit enää jäljellä, mitä on käytetty. Että kyllä sitä niin kuin, jokaisella pelaa vähän oma tyyli siihenkin. Joo, joo. No oikeastaan sitten voitaisiin mennä tänne numeropuolelta, löytyy aina sitten säärisuojat. Säärisuojathan aina pakollista laittaa jalkaan, niin ne on totta kai mukana. Joo. Ja nyt kun katsotaan, niin näähän nyt ei ole Hääppösen kokoiset, eli koolla pilattu. Näihin on varmaan olemassa joku sääntö, ne täyttää säännöt. Mä en itse asiassa tiedä, onko varsinaista sääntöä, että sitten kun joskus aikanaan on vähän sääräreitä unohtunut koppiin, niin sitten on laitettu vähän pahvinpalasta sun muuta, mitä sinne on keksitty tilalle, että jotakin sinne laitetaan. Että joo. Että kyllä nyt totta kai yleensä säärisuojat totta kai on vähän isommat, mutta kyllä sitä on joskus sitten menty ihan pahvinpalasillakin. Joo. Se mitä jengi hakee yleensä, niin on melkein niin kuin mahdollisimman pientä ja näkymätöntä ja sellainen, mikä ei niin kuin huomaamaton itselleen. Että joo. Me ollaan totuttu näkemään nimittäin aika kovia pelikatkoja, että sun etenemistä katkotaan ja sä katkot aika lujaa tuolla. Niin äkkiseltään voisi tietenkin kuvitella, että silloin haittaisi ekstra suojaa. Mutta joo, mä luulen, että niin kun ne iskut valvetaan vastaan, että on sitten säärisuoja tai ei siinä kohdalla, niin ne on aina otettava vastaan. Ja sitten se ehkä saattaa vaikuttaa siihen peliin, että miten tykkää, että jos on isot säärisuojat, niin sitten se vähän niin kun ei ole sellainen niin kun itselle sopiva, niin sitten tarvii vaan vaihtaa pienempää. Joo. No sit voitaisiin mennä toiselle taskulle, niin täältä löytyy sitten, meillä on nyt uusi fysiikkavalmentaja, ollaan saatu kepsit, mitkä mittaa meidän sykettä ja meidän liikettä. Niin kepsejäkin pitää nyt sitten peleissä mukana, niin meidän fysiikkavalmentaja tuntuu tykkävän noista numeroista, katsellaan, että kuka siellä juoksee ja vaihdetaanko me hommia siellä, niin sitä seurataan nyt, niin ollaan saatu. Meillä on sellainen sykevyö ja sykeliivi nyt sitten, niin tässä on se sykevyö, niin sillä sitten katsellaan, että missä on sykkeet pyörii reeneissä ja peleissä. Okei, eli kyse on siis sykeliivistä. Olen ollut havaittavina niin liiviä myöskin miehille ja mietin, että onko tämä nyt joku uusi muoti, että halutaan tukevuutta ylävartaloon. Mutta juu, ei, sillä pidetään vaan se ketsi mukana siellä. Että, joo. Että jotkut numeronerot saa sitten seurailla, että mitä pojat tekee kentällä. Joo. Joko teille on annettu dataa nähtäväksi? Joo, me saadaan kans data sitten näkyville. Meillä on puhelimessa oma appi ja sitten katsellaan, mitä numeroita siellä on tullut. Ja saadaan itse ehkä ihastella niitä, mutta ehkä toi valmennusryhmä sitten osaa enemmän analysoida, mitä ne tarkoittaa. Joo, mutta on hieno homma, että on taas askel eteenpäin. Ehdottomasti on askel ammattimaisempaa suuntaan. Saa ihan hyvää dataa sitten katsoa, että missä kunnossa pelaajat on ja mitä tarvii kehittää. Joo. Minkälainen käsitys sulla on? Kuinka yleistä tää? Tää on. Onko muilla seuroilla? No kyllä mä uskon, että Veikkausliigassa varmasti on jokaisella seuralla ja sitten varmasti myös muilla tasoilla alkaa löytyy. Että kyllä tää on varmasti ihan hyvä data joukkueesta, niin varmasti hyvä tunnus. Aivan. Kyllä. Hyvä. Joo, ja sitten mennään ehkä alkulämmittelypuolelle. Mulla on yleensä rullavia mukana ja sitten tällainen kuminauha, niin tää pystyy vähän aktivoimaan ennen alkulämpöä, varsinaista alkulämpöä. Mä tykkään rullailla kehon läpi ja sitten vähän aktivoida lihaksistoa ennen varsinaista alkulämpöä ja peliä sitten, niin kuminauha kulkee aina mukana. Joo. Onko jos toi kuminauha sattuu unohtuu, niin tuleeko heti sellainen
paniikkiolo, että nyt ei niinku peli käy. Meneekö se mentaalipuolelle jonkun tämmöisen varusteen unohtaminen vai pystyykö sen sitten ohittaa vai mitä sitten tehdä? No itse asiassa ei ehkä se varusteen unohtaminen sinällään haittaa, että meillä on jengissä aika hyvä meno simmiä, että niin kaikki aktivoi, kaikilla on nämä mukana, niin pystyy lainaamaan sitten kaverilta, mutta sitten jos niin jättää tekemättä sen aktivoinnin, niin mulla on varsinkin, niin mä tykkään tehdä tietyt rutiinit tai tietyssä järjestyksessä aktivoinnit ja rullailut sun muut, niin sitten jos se taas kärsii, niin sitten, niin kuin, sitten en tiedä mitä tapahtuu, mutta mä tykkään tehdä niitä tietyssä järjestyksessä ja sitten totta kai teenkin aina ennen pelejä aktivoinnit. Kyllä. Eikä se mitään niin sanotusti huuhaata ja muotijuttua, vaan kyllähän se näin on, että se on järkevääkin. Joo, kuuluu siihen tavallaan pelin valmistautumiseen, että miten sä lataudut siihen peliin, että teet tietyt jutut. Joo. Sitten on valmiina peli. Sitten on ehkä aika hyvin toi varustepuoli. Pelin osalta käyty läpi, että sit mut löytyy täältä enää pyyhe ja släpärit. Että pyyhe on yleensä varmuuden vuoksi mukana, että jos ei pelipaikat löydy, niin oma mukana sitten. Se on kuivailtu pelin jälkeen, kun on hiet pesty suihkussa ja sitten totta kai släpäreillä kuljetaan sitten vieraskopissakin ympäriinsä. Että ei mennä paljaan jaloin. Aivan. Niin. Täytyy tietenkin muistaa, että tässä on varmaan järkevä syy olemassa, että miksei mennä paljain varpain. Joo. Kyllä meilläkin on sakkosysteemi siihenkin, että jos paljain varpain liikkuu, niin se on sakkoa napsahtaa. Siinä pitää huolen, että kaikilla on släpärit aina mukana. Eli siellä on terveyssyys oletettavasti, eikö vaan? Kyllä on, joo. Jalat on mittaamattoman arvokas työkalu. Niin on. Niillä tehdään tätä tuunia. Joo. Niitä ei lähdetä sitten tilaamaan sillä. Joo. Mites toi pelikassin, reenikassin sisältö, pakkaaks aina samalla lailla? No periaatteessa joo, että ainoa mikä vaihtuu on se, että sään mukaan, että minkälaista sitten lämmittelykassa lämmikettä tarvii mukaan, että se on ainoa, mutta muuten periaatteessa niin kuin, kassi pysyy aika lailla saman tyylisenä. Onko pakkaamisessa rutiinia, järjestystä? Jos kamerat haetaan, vai miten menee? No siinä ei ehkä ole järjestettä, että kunhan kaikki löytyis mukaan, ettei ole puolet tavaroista matkalla. Että kaikki löytyy, niin se on tarpeeksi. Joo. Onko pelipäivänä iso stressi toi laukun pakkaaminen? Tuleeko tarkistettua monta kertaa ennen kuin auto kylkahtaa? Kyllä se on aina jännä juttu, että kyllä sitä aina sitten pohtii. Katsoo monta kertaa, että varmasti kaikki tarvittaa vaan mukana. Ja sitten saattaa matkalla vielä pussissakin välähtää mieleen, että tulikohan ne nappikset nyt matkaan sun muut tällaista. Ja sitten ennen lähtöä vielä, kun on hypännyt bussiin jo, niin sitten mietit, pakko vielä käydä tarkastamassa, että oliko ne nyt mukana. Mutta kyllä nämä toista on aika hyvin pysynyt mukana onneksi. Ja niitä liikkeelle lähtöjä, reeneihin lähtöjä, peleihin lähtöjä, niin niitä on sullakin takana niin paljon, että kyllä se aika rutiini alkaa ole. Kyllä se alkaa ole, joo. Joo. No mitäs hei sitten varustehuolto? Huolehditko sä itse tai kotona huolit vai huolehtiko joukkueen puolelta joku varusteista? No periaatteessa pyykithän nyt tietenkin huoltaja hoitaa, pesee täällä näin. Ja sitten loput tavarat on sitten käytännössä niin kuin itsellä, että no pelipaita ja housu tulee totta kai joukkueen mukana, että huoltaja pitää huolehtia, että ne on sitten pelipaikalla valmiina. Mutta kengät, säärisuojat, mitä tässä nyt kassissa oli, niin nämä huolehditaan sitten itse ja pidetään huolta kengistä sun muista, että ne on sitten aina asianmukaisessa kunnossa. Joo. Niin ja mä oon saanut tämmöisen käsityksen, että tää Hakan puhukoppi on poikkeuksellisen hieno puhukoppi ja täällä pelaaja voi viihtyä. Allekirjoitatko sä tämän väitteen? No ehdottomasti kyllä täällä on hienot puitteet. Meillä on täällä tosi paljon tilaa ja takahuoneessa on vielä lisää tilaa. Siellä on vähän kuntosalitarvikkeita, sit siellä on sohvaa sun muuta. Ja totta kai sauna löytyy sitten tuolta takaa kanssa. Niin kyllä täällä on tosi hyvät kopit, että kyllä täällä viihtyy. Joo. No katsotaan, jos tulevaisuudessa päästäs pureutuu vähän siihenkin, mutta ei nyt vielä näytetä, me pidetään jännityksessä. Pieni pala kerrallaan. Niin, just näin. Kiitoksia tosi paljon, Jami. Tää oli hieno homma, että pääsi kuuleen sulta tästä varusteesta. Mukavaa, kun tulisi. Hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitos paljon.